lähdetä yhtä aikaa. Median autot odottavat ulkona, enkä halua heidän ymmärtävän, että kyse on massiivisesta toimenpiteestä. Massiivisesta. Meitä on 4 poliisia, Axel sanoo. Kukaan ei naura. Minä ja Juliet lähdemme ensin ja odotamme teitä kaupungin ulkopuolella. Lähtekää matkaan 10 minuutin päästä. Mona nyökkää heille, eikä Jon ole koskaan nähnyt pomoa niin vakavana. Ehkei se ole kovin kummallista. Mona itse palkkasi tämän sarjamurhaajan poliisin riveihin. En tajua, Axel sanoo heidän 2 kollegansa lähdettyä ulos toiselle autolle. Siis Frank. Heikkolahjainen lahkotomppeli. Nyhverö. Voiko se todellakin pitää paikkansa? Olen samaa mieltä. En yhtään osannut aavistaa tätä. Aavistiko joku sitten? Jon haluaisi sanoa, että hän olisi voinut tehdä niin jo kauan sitten, jos vain olisi heti tonkinut kirjastonhoitaja Sylvesterin tuomaa paperikoria. Mitä me teemme, jos hän alkaa ammuskella? Axel vetää Sig Sauer-pistoolinsa kotelosta, ottaa aselippaan ulos ja työntää sen sitten takaisin. Sitten me ammumme takaisin. Jon näkee mielessään eläimet ja lapset, kaikki ne rikkinäiset ihmiset, jotka asuvat leirintäalueella, ja irvistää. Sotkuinen on varmasti lievin mahdollinen ilmaisu kuvaamaan sitä kaikkea, mikä tässä pidätyksessä voi mennä pieleen. Frankin päässä on pakko olla vikaa. Kuka hitto edes ryhtyy sarjamurhaajaksi? En tiedä, Axel. Toistaiseksi me tiedämme asiasta liian vähän. Voi olla, että tämä Leonardo on suunnitellut kaiken. Mietin nyt, että kävin siellä aamulla. Otin jopa kuvia miehen maasturista. Millainen Frank oli silloin? Frank oli Frank. Hiljainen, mutta ei kuitenkaan. Ei yhtään hermostunut. Pikemminkin vähän ajatuksissaan, kuten tavallista. Ja hänellä oli kumihanskalla järkevä selitys. Mutta silti. Minun on vaikea uskoa, että Frank olisi auttanut kuollutta kompastunutta naista. Jos veri on analyysin mukaan Somkietin verta, niin sitten se on. Tule, lähdetään. Axel vetää pipon päähänsä ja heiluttaa Jimmylle, joka istuu Bulten jalkojensa välissä ja näyttää siltä kuin olisi saamaisillaan sydänkohtauksen kaikesta siitä, mitä on viimeisen puolituntisen aikana saanut kuulla. He astuvat rauhassa ovesta ulos, ja karvapäällysteiset mikrofonit työntyvät heidän kasvojensa eteen lumisateen peittäessä ne parhaansa mukaan. Kuuluu 1000 kysymystä, ja Axel mutisee toimittajien olevan korppikotkia ja huoranpenikoita, jotka saavat elantonsa muiden ahdingosta. Jon vastaa yhteen kysymykseen, joka koskee sitä, minne he ovat menossa. Hän sanoo heidän olevan menossa syömään. Matkalla kohti leirintäaluetta he istuvat hiljaa ajatusten säntäillessä mielessä kuin humalaiset kimalaiset. Jon todellakin toivoo, että kaikki tulee sujumaan rauhallisesti. Mutta kuinka todennäköistä se sitten on? Hän miettii ja tarkistaa, että pistooli on kunnolla ladattu. Luku 2. Miksi sinä teet minulle näin? Frank on hermostunut ja kävelee asuntoautossa edestakaisin. Hän vilkuilee kattoon. Tänään hänen piti hoidella Victoria, mutta nyt hän ei ole enää asiasta niin varma. Poliisi löysi verisestä hanskasta hänen sormenjälkensä, ja Frank yrittää muistella, miten hanska on voinut päätyä löytöpaikalle. Frank on varmasti pudottanut sen juostessaan. Sitten joku yhteiskunnallisesti valveutunut kansalainen on luultavasti nostanut sen pois jalkakäytävältä ja heittänyt roskikseen. Se virhe pilasi kaiken. Sitä paitsi Jon otti aamulla kuvia Leonardon autosta. Ei kestä kauaa ennen kuin poliisi löytää autostakin DNAta. Minun olisi pitänyt ampua se hiton Jon, kun hän kävi täällä. Oletko sinä hylännyt minut? Frank kysyy ja katsoo ulos leirintäalueelle kohti Leonardon autoa. Jon vaikutti uskovan häntä. Tämä nieli Frankin tarinan painostamatta Frankia, mikä tarkoittaa, etteivät sen naisparan DNA-tulokset ole vielä tulleet. Kauanko siihen yleensä menee? 2 viikkoa, muutama päivä. Frank ei voi enää olla varma mistään. Hän tiesi kyllä, että lopulta he löytäisivät hänet,